Terveellisiä. Nyt. Nyt laitetaan tomaattisoos. Kastike tai se on vittu. Sitten auki koko paikkaa. Ja lähtee liikaa. Ei se haittaa. Mutta voi pois. Nyt laitetaan minun oma juttu, kato, tämä on minun idea. Sä taisin kallis juttu, mitä ihminen paljon rahaa. Paljon juttu. Minä toisa ei ole kyllä maksa minua, jos ihminen mietit tämä asia. No niin. Laita sitten tomaatti. Subuli. Haluatko vielä? Voi laittaa. Ananas. Juu. Tästä ananas myös. Vehreä subuli haluttiin. Saa laittaa mitä vaan. Ja tästä on eri pizza. Tuo on ananas. Tuore ananas. Arabia ei tykkää ananas-pizza. Eikä italialaista. Onko? Ei tykkää. No noin. Nyt on valmis laittaa uunissa. Sitten 20 minuuttia. Jos on hyvä uuni, ehkä on 15-18, mutta jos ei ole hyvä uuni, voi on 25 tai 20. Jatka. Ja se pizza on valmis. Minun pizza. Kohta maistaa.